Hyvää iltapäivää, tervetuloa kaikki tänne informaatioverkostojen ja Aalto-yliopiston avoimeen luentosarjaan Sosiaalisen median ilmiöt. Ja nyt viimeistä viedään. Hauska nähdä, että täällä oli muutama tuttu kasvo, jotka ovat olleet kaikki 6 kertaa täällä ja saavat tämän kansalaisopiston todistuksen, että nyt some-ilmiöt ovat kaikki selviä ja ymmärrettyjä. Tänään sokerina pohjalla, pisteenä iin päällä, jutellaan totuudesta. Ja mä tuossa mietin hetken aikaa, mulla tuli tällainen anekdootti tähän, jolla mä johdatan meidät ja päästän kohta Anton vauhtiin. Niin muistan nuorena tutkijana, kun alettiin tutkia sosiaalista mediaa ja mitä ihmiset tekee verkossa. Eli tämä oli nyt niin kuin 2004 paikkeilla. Niin muistan, että täällä sitten nyt kun arvovaltaiset tutkijat kysyivät, miksi tietotekniikassa tutkitaan tällaista, ei nyt varmaan sanonut hömppää, mutta tämmöistä asiaa, tämmöistä niin kuin ihmisten, niin kuin, tämmöistä asiaa, joka ei ole kovaa tiedettä, että tässä vain ihmiset sosialisoivat keskenään. Nyt me pääsemme vuoteen 2019, jossa keskustelemme siitä, kuin tämä hömppä on alkanut muuttamaan meidän käsitystä semmoisesta asiasta kuin totuus, joka on mun mielestä aika niin kuin fundamentaali juttu meidän ihmisten elämässä ja käsityksessä maailmasta. Ja nyt sille totuudelle on tapahtunut jotain, koska nyt tänään erityisesti puhumme siitä, että mitä on tapahtunut totuuden jälkeen. Ja siitä meillä on asiantuntijana politiikan tutkija, dosentti Antto Vihma kertoo meille. Antto, mitä on totuuden jälkeen? Mitä siitä on enää jäljellä? Ole hyvä ja toivotetaan tervetulleeksi Antto. Kiitos Risto näistä saatesanoista ja hauska nähdä teitä, että olette tulleet tänne viettämään tätä maanisen kaunista kevätpäivää tänne Aalto-yliopiston luentosaliin vielä kerran. On suuri ilo esitellä teille totuuden jälkeen kirjaa ja sen teemoja ja avata vähän tätä valtavaa käsiteryteikköä, minkä tämä meidän eteemme aukaisee. On vähän ehkä ironista, että näin viimeisellä luennolla otetaan nyt vielä esiin sellaiset asiat kuin totuus, asiantuntemus, politiikka ja media. Mutta katsotaan, että mihin asti me päästään tässä 45 minuutin aikana. Sanottavaa olisi paljon. Mun tausta on politiikan tutkimuksessa, tarkemmin kansainvälisen politiikan tutkimuksessa, mutta mä oon, niin kuin usein käy, niin mä oon ajautunut outoon seuraan. Tutkimusmaailmassa niin voi käydä, että joku projekti vie mennessä ja johtaa seuraavaan projektiin ja taas seuraavaan. Ja näiden tuloksena niin viime syksynä kirjoitettiin tällainen kirja kuin Totuuden jälkeen 4-henkisen kirjoittajajoukon kanssa. Siinä on mukana 2 toimittajaa, 1 ennakoinnin asiantuntija ja sitten meikäläinen. Ja tosiaan, jos nämä aiheet käy läpi tässä nyt aika nopeasti, aika isoja juttuja, niin ton kirjan hankkimalla niin sieltä voi löytää, tai lainaamalla kirjastosta, niin voi löytää sitten viitteitä ja laajempaa keskustelua vähän mistäkin teemasta. Ja kuten näette, niin se on ihan kivan näköinenkin, se näyttää ihan hyvältä tuolla Otaniemen kahvilassa. Mä aloitan kuitenkin, mulla oli raflaava alaotsikko, jossa mainittiin sellainen termi kuin paskapuhe. Ja mä aloitan sillä ja laajemmin totuuden jälkeisillä strategioilla. Eli aluksi puhun vähän siitä toimijan näkökulmasta, että kun me ollaan tässä uudessa informaatio-olosuhteessa tällä hetkellä, niin miten toimijat voi sitä käyttää hyödykseen. Sen jälkeen puhun asiantuntijuudesta ja asiantuntijuuden murroksesta sekä hieman median murroksesta myös. Ja koska mä oon politiikan tutkija, niin mä haluan vähän puhua myös konsepteista ja siitä, että mikä tämä totuuden jälkeinen aika tai teesi totuuden jälkeisestä ajasta on ja mitä se ehkä ei ole. Ja ehkä päästään sitten vielä muutamaan esimerkkitapauksen kimppuun ihan loppuvaiheessa. Tämä sana totuuden jälkeen, eli post-truth, tuli kaikkien tietoisuuteen vuonna 2016 nimenomaan Donald Trumpin presidenttikampanjan sekä Brexit-kampanjan menestyksen myötä. Ne oli kampanjoita, joissa nähtiin uudenlaista poliittista strategiaa ja uudenlaista käyttäytymistä. Ja se sana levisi kulovalkean lailla ekaksi
journalistien käyttämänä käsitteenä. Sen jälkeen siitä alettiin tehdä tutkimuksellinen käsite. Se näkyy kolumneissa, se näkyy pääkirjoituksessa kaikkialla. Se niin kuin sähköisti tämän keskustelun, tämä totuuden jälkeisyys. Oxford Dictionaries valitsi sen vuoden sanaksi 2016. Yksi esimerkki tästä sen sanan voimasta on se, että Time-lehdellä on tämmöinen ikoninen kansi, joka se teki vuonna 1966, jossa mietittiin, että mitä merkitystä Jumalalla on enää tämmöisessä maallistuneessa yhteiskunnassa, tai mitä merkitystä uskonnolla on enää maallistuneessa yhteiskunnassa vuonna 1966. Niin Time herätti tämän 2017 tämän kysymyksen muodossa, että mitä merkitystä totuudella on enää digitalisoituneessa ajassa. Mennään suoraan asiaan, eli niihin strategioihin. Yksi semmoinen nimi, joka on vilahtanut hyvin paljon tässä keskustelussa totuuden jälkeisyydestä, on Harry Frankfurt. Hänellä oli kuuluisa essee vuonna 1986 nimeltä On Bullshit. Ja Harry Frankfurt ei, kuten en minäkään, niin lanseerannut tätä käsitettä ainoastaan, tai puhunut siitä ainoastaan semmoisen ala-asteelaisen mielihyvän takia, että saa olla tällaisella lavalla ja sanoa sellaisen sanan kuin paska, vaan Harry Frankfurt oli Princetonin filosofian professori ja hänellä oli analyyttinen tarkoitus. Hän erotteli paskapuheen valehtelusta. Ja tämä essee kirjoitettiin siis vuonna 1986. Hän teki siitä kirjan myöhemmin 2005. Se on silloin tällöin noussut ajankohtaiseksi. Ja nyt se on ollut ihan kaikkialla viimeiset pari vuotta keskustelussa. Frankfurtin eronteko valehtelun ja paskapuheen välillä on yksinkertainen, mutta aika voimakas. Ja se on sikäli tärkeää, että muutenhan me voitaisiin sanoa totuuden jälkeisestä ajasta, että ainahan politiikassa on valehdeltu. Aina on puhuttu säästeliästi totta, puhuttu muunneltua totuutta. Platonkin kirjoitti jo aikoinaan jalosta valheesta ja Machiavelli 1500-luvulla sanoi sitä. Eikö ole mitään muutosta? Valehtelu tässä perinteisessä poliittisessa mielessä tehdään harkiten. Se on jotain, mitä vältetään ja joskus niin täytyy tehdä, mutta se tehdään suhteessa totuuteen. Harkiten, säästeliäästi silloin tällöin ja siitä pyritään, että siitä ei jäädä kiinni. Kun taas paskanpuhuja on enemmän bluffaamista. Englannin kielessä on termi bullshit artist, mikä kertoo siitä aika hyvin sen luonteesta. Siinä tärkeää on avata peliä, mennä eteenpäin, repiä, heittää kaikenlaista ja jättää muut korjaamaan jäljet. Jotkut on puhunut varomattomasta puheesta tai careless speechistä myös tässä yhteydessä. Sitä ei tehdä suhteessa totuuteen. Se ei ole samalla tavalla vanhanaikainen, perinteinen, harkittu poliittinen vale. Semmoinen klassinen esimerkki tästä poliittisesta perinteisestä valheesta olisi just ehkä, miten Machiavelli 1500-luvulla, reilut 500 vuotta sitten klassisessa teoksessaan neuvoi ruhtinaita ja suurlähettiläitä, että aina silloin tällöin täytyy valehdella, että se on vaan välttämätöntä. Mutta se täytyy tehdä harkiten ja huolellisesti ja siitä ei koskaan saa jäädä kiinni. Ja jos siitä jää kiinni, niin täytyy olla joku selitys heti valmiina. Ja Machiavelli painotti, että ruhtinaan pitää näyttäytyä aina hyveellisenä. Se on ihan ykkösasia julkisessa elämässä. Nyt jos otetaan sitten se ilmeinen esimerkki ja katsotaan vaikka Donald Trumpin käyttäytymistä, puheita, lehdistötilaisuuksia, twiittaamista, on selvää, että hän ei pyri näyttäytymään hyveellisenä, eikä hän valehtele harkiten. Että tässä on niin kuin valtava ero. Että jos kohdataan argumentti, että mitään uutta jo auringon alla, aina on valehdeltu, niin on hyvä muistaa, että tässä on isoja laadullisia ja määrällisiä eroja. Tämä ei ole mikään ylihistoriallinen vakio, meidän poliittinen suhde totuuteen. Mä puhun nyt aika paljon Trumpista, mä otan sieltä esimerkkejä, mutta tämä ilmiöhän ei suinkaan rajoitu Yhdysvaltoihin, sehän on selvä. Mutta Trump on hyvä esimerkki, koska se on niin
ilmeinen ja niin semmoinen röyhkeä. Ja se on tarpeeksi kaukana. Meidän on helppo nähdä Donald Trumpin uudet keinot ja analysoida hänen viestintänsä. Trump näytti presidenttivaalikampanjassa omassa yhteisössään, omassa perinteessään, että sovinnaisuuden rajat voidaan vetää aivan täysin uusiksi. Että presidentiksi voidaan tulla kampanjoimalla sellaisilla teemoilla kuin, että hän heittää vastaehdokkaansa vankilaan. Ja että hän saattaa esittää monta kertaa toistuvasti, että meksikolaiset ovat raiskaajia, jotkut heistä ovat hyviä ihmisiä, niin luulen. Tämä oli hänen yksi toistamansa kampanjapointti. Ja tämän tyyppinen paskapuhe se ei ole jotain, minkä suojissa harjoitetaan jotain perinteistä poliittista strategiaa, vaan tämä sinällään on tapa voittaa poliittiset vastustajat. Ja se on osoittautunut nykyisessä viestintäympäristössä tehokkaaksi, yllättävän tehokkaaksi. Ja se, miten sitä tehdään, on nimenomaan tämmöinen saavutetaan huomio, pysytään edellä, pyritään löytämään kipupisteitä, jotka on sillain poliittisesti kuumentuneita, tökitään niitä, saadaan jatkuvasti kohuja aikaan. Ei jäädä selittelemään. Jos asia menee huonosti, joku avaus ei lähde lentoon, laitetaan uusi, ehkä härskimpi, ehkä toisenlainen peliin. Digitalisaation kaikki likaiset keinot kuuluu tietenkin tähän työkalupakkiin. Kyse ei ole vain valeuutisista, vaan kyse on myös valeihmisistä, eli boteista, valeamerikkalaisista, eli pietarilaisista trolleista, valeilmiöistä, joita voidaan saada aikaan näiden yhteispelillä, eli ilmiöistä, jotka ei muuten olisi minkäänlaisia ilmiöitä. Tietovuodot ja sähköpostihakkeroinnit on myös olleet tärkeitä. Tämän teknologisen muutoksen, mikä on tehnyt meidän viestintäympäristöstä näin hektistä ja kaikkialla olevaa ja moniäänistä. Ja puhutaan portinvartijoiden kaatumisesta, palaan siihen kohta. Niin sen lisäksi se toinen olennainen tekijä, joka tässä on taustalla, on tämä yhteiskunnan jakautuminen, poliittinen polarisaatio, joka on saanut yhä enemmän kulttuurisen jakautumisen piirteitä. Nämä on ne kaksi isoa kehityskulkua, voisi sanoa megatrendiä, jotka on vaikuttaneet jo vuosikymmeniä, jotka on muokanneet maata siihen, mitä me nähtiin sitten vuonna 2016, kun me nähtiin totuuden jälkeisten kampanjoiden ja strategioiden voima. Eli ne on ne tendenssit. Mitä eroa vielä näillä totuuden jälkeisillä strategioilla, mitä me ollaan kuvattu, on näihin vanhempiin tapoihin tehdä politiikkaa. Yksi on tämä, että perinteinen media on osapuoli. Että se ei ole mikään olosuhde, jonka kanssa eletään hyviä aikoja ja huonoja aikoja, jota koitetaan välillä moittia, välillä saada puolelle. Vaan perinteinen journalistinen mediahan on Trumpille ja useille niin kuin muillekin tämän lajin oikeistopopulisteille se on vihollinen, se on osapuoli. Ja näissä kampanjoissa sitten nähdään, usein puhutaan tämmöisestä populismin kolmiosta. Niissä nähdään, populismihan on myös paskapuheen lisäksi tässä mun käytössä nyt analyyttinen käsite. Mä tarkoitan ihan semmoista perinteistä perusmääritelmää siitä. Nähdä politiikka sellaisena, jossa meillä on puhdas kansa ja korruptoitunut mätäeliitti. Ja tämä on se eliitin petos on niin kuin politiikan keskiössä. Ja tämä vaatii sitten vielä kolmannen osapuolen usein tämä kolmio, mikä on sitten maahanmuuttajahahmo, eli joku, mitä syyttää iskeä tuonne alaspäin. Että sekä itärannikon eliitti on mätä ja sitten on tämä maahanmuuttajahahmo toisekseen tässä yhtälössä mukana. Ja vielä huomiona, että tämän tyyppistä strategiaa voidaan käyttää myös ulkopolitiikassa. Että ulkopoliittinen vaikuttaminen voi myös olla tämmöistä hämmentämistä ja erilaisten hullujenkin narratiivien heittämistä, mitä esimerkiksi Venäjä on harjoittanut eri puolilla Eurooppaa ja Yhdysvaltojakin. Meillä oli näkyvissä tämän kaltaisia ilmiöitä jo pitkään. Jotkut on niistä kirjoittanutkin.
tulee mieleen se, että Jevgeni Morozov kirjoitti Net Delusion-kirjan jo melkein 10 vuotta sitten, mutta pitkään myös ajateltiin, että kaikki käy parhain päin, että nämä on vähän sellaisia lastentauteja tai vekkejä jossain kehityksessä. Mutta nyt me ollaan tavallaan tultu siihen tilanteeseen, että me nähdään, että liberaali demokratia, ja sen tarkoitan sillä tätä perinteistä vallan kolmijakoa ja sen tyylistä järjestelmää, niin on kovan paineen alla ja että se on osoittautunut jopa haavoittuvaiseksi. Tämän todistaa tavallaan nopea vilkaisu Yhdysvaltoihin tai Unkariin tai viimeisimpänä Brasiliaan. Voitaisiin myös katsoa Filippiinien tilannetta. Autoritäärinen populismi, joka käyttää totuudenjälkeisiä keinoja ja digitaalisia verkostoja, on saanut merkittäviä voittoja. Ja sen takia meidän täytyy ottaa se vakavasti. Kun me kohdataan näiden poliitikkojen viestintää ja strategien Steve Bannonin tai muiden viestintää, niin siellä puhutaan joskus aika kauniistikin demokratiasta ja sananvapaudesta. Ja voidaan jopa puhua totuudesta. Voidaan sanoa, että totuus on suhteellista. Ja Russia Today-kanavan päätoimittaja on usein toistanut, että kukaan ei pysty näyttämään objektiivista totuutta. Ja näin sanoo myös Putin on tämän monta kertaa sanonut. Tässä on toki hyvä muistaa, että tässä ei olla tekemässä nyt tietoteoreettista argumenttia, vaan kyseessä on kyyninen puhe, että käytetään tämmöistä relativismia kyynisesti hyväkseen. Että tässä ei tuoda nyt myöskään politiikkaa takaisin politiikkaan, niin kuin jotkut ehkä vähän antaa ymmärtää. Mun kollegojen keskuudessa on jonkin verran sellaista ajattelutapaa, että vastakkainasettelu on sitä todellista politiikkaa. Tämä lähtee sellaisen saksaisen teoreetikon kuin Carl Schmittin ajattelusta. Carl Schmitt näki poliittisen nimenomaan sellaisena melodramaattisena hyvän ja pahan, ystävän ja vihollisen kamppailuna. Ja tästä näkökulmasta on tehty paljon teoriaa sekä vasemmisto- että oikeiston piirissä, ja ne on aika houkuttelevia teorioita. Ne antaa paljon käsitteitä niin kuin haastaa konsensusta ja sanoa, että kompromissi ja konsensus on aina jonkun vallankäyttöä, ja se ei ole todellista politiikkaa, ja se peittää politiikan. Tätä kuulee paljon, ja tähän on syytä myös suhtautua kriittisesti mielestäni, että jos vedotaan Carl Schmittiläisiin ja näihin uudempiin supertähtiin kuin Chantal Moffiin ja vastaaviin, niin mun mielestä yksi teoreetikko, jonka voisi tuoda keskusteluun mukaan, on Hannah Arendt, joka kirjassa On Truth and Politics, niin hän on aika, mun mielestä nykyaikaan hyvin resonoiva näkemys politiikan ja totuuden suhteesta. Hän puhuu faktuaalisista totuuksista, millä hän tarkoittaa tämmöisiä triviaaleja pienen teen totuuksia, että ei mitään absoluuttisia totuuksia isolla teellä. Ei, se on teoreettisen filosofia-asiaa. Politiikan totuuksista, journalistisista totuuksista voitaisiin myös puhua. Ja Hannah Arendt näki, että nämä on semmoista niin kuin politiikan perusinfrastruktuuria, joka pitää olla kunnossa, jonka päällä sitten voi tapahtua politiikkaa. Eli meillä täytyy olla tietty taso, tietty sellainen yhteinen näkemys joistain perusfaktuaalisista totuuksista, joihin sitten voidaan ottaa erilaisia näkökantoja. Jos tätä ei ole, niin nämä näkökannat vaan leijuu jossain avaruudessa, eikä itse asiassa politiikkaa voi tapahtua. Arendtin esimerkki on semmoinen faktuaalinen totuus, on se, että vuonna 1914 Saksa hyökkäsi Belgiaan. Jos me ollaan sitä mieltä, että näin tapahtui, eikä kiistetä tai väitellä sen itse tämän tapahtuman faktuaalisuudesta, niin sitten on mahdollista vasta olla poliittinen ja puhua siitä tapahtumasta. Ja tämä mun mielestä resonoi tähän päivään aika hyvin. Et jos me annetaan paskanpuhujien määritellä kaikki tai kiistää kaikki NS-faktuaalinen totuus, niin itse asiassa politiikka on lujilla tai jopa häviää. Semmoinen selkeä reaktio, tai mikä varmasti
kaikille meille tulee mieleen, on korkeakoulutus ja asiantuntijuus, jonka pitäisi esimerkiksi erilaisen faktan tarkistamisen avulla sitten tulla apuun tähän tilanteeseen. Esitän tässä nyt sitten muutamia semmoisia vähän epäileviä, skeptisiä huomioita. Me voidaan kysyä itseltämme, että tämmöisellä passiivis-aggressiivisella me-muodolla, että milloin viimeksi ollaan langettu väärään tietoon. Kun tällaisia artikkeleita lukee lehdistä, niin ne on aika usein koskee jotain tiettyä ryhmää, että nuoret lankeavat väärään tietoon. He ei osaa enää erotella tekstityyppejä toisistaan. Tai sitten vanhat ihmiset lankeaa väärään tietoon ja fake newseihin, koska he ei pärjää internetissä. Tai sitten matalasti koulutetut lankeaa väärään tietoon, koska heillä ei ole välineitä nähdä asioita. Tai sitten korkeasti koulutetut lankeaa nimenomaan, koska heillä on tämmöinen ylipaisunut käsitys omista tiedonhankintakyvyistään. Mutta ehkä se pointti tässä on, että tässä nykyinformaatioympäristössä me kaikki ollaan haavoittuvaisia. Et se ei ole vain joku tietty ryhmä, vaan meillä kaikilla on tähän mahdollisuudet. Mä pidän tätä kysymystä toki ehkä vähän katalana, koska tutkimukset näyttävät, että useinhan me ei itse huomata sitä, kun me ollaan jääty esimerkiksi valeuutisen uhriksi. Et ei ole ihan helppo sanoa, että ai niin joo, kyllä se oli viime kuussa maanantaina, niin mulla tapahtui tämmöinen, että mä uskoin jonkun väärän uutisen netissä. Me mietittiin tätä meidän kirjoittajaporukan kanssa ja 1/4, en mainitse kuka, niin jako tällaisen uutisen. Tämä niin jäi mieleen. Tätä me voidaan käyttää tämmöisenä esimerkkitapauksena. Tässä on 2 karttaa ja toisessa on mukamas alue, jossa nähtiin paljon hullunlehmän tautia vuonna 1992 Englannissa. Hullunlehmän tauti aiheutti kaikenlaista kauppapoliittista ja maatalouspoliittista kränää aikoinaan Iso-Brittien ja muiden EU-maiden välillä. Ja toisessa on sitten ne paikat, missä enemmistö äänesti EU-eron puolesta. Tämä oli valeuutinen, joka sai suunnilleen 40 000 jakoa Twitterissä, eli ei mikään kauhean menestynyt, jos vertaa niihin valeuutisiin, joita nähtiin esimerkiksi Yhdysvaltojen presidenttivaalien aikana, jotka käsitteli sitä, miten Hillary on joskus myynyt aseita Isikselle tai vastaavaa, tai jopa näitä Pizzagate-pedofiilirinki-asioita Washingtonissa. Paljon härskimmät ja hulmat valeuutiset on levinnyt paljon pidemmälle. Mutta jos tätä alkaa miettiä vähän tätä tapausta, että minkä takia tämä mahdollisesti, minkä takia tämä meni läpi, niin ehkä se ykkösasia on se, että meidän huomio, tämä attention span, se aika, mitä me vietetään tässä nykyisessä tietotulvassa jonkun uutisen parissa, on erittäin lyhyt ja se lyhenee. Et jotkut tutkimukset sanoo, että se oli tuossa 2000-luvulla se oli 12 sekuntia ja tällä hetkellä se olisi noin 8 sekuntia. Mä en tiedä, miten tällaista asiaa voidaan mitata ja totta kai siinä on erittäin paljon tämmöistä epävarmuutta ja yksilöllisyyttä ja en ihan osaa sanoa, että miten luotettavia tällaiset tutkimukset on, mutta se perusviesti on se, että se aika on lyhyt ja se lyhenee entisestään. Et jos tätä olisi katsottu vähän kauemmin tätä juttua, niin nähdään, että tuo korrelaatio on ehkä nyt vähän liian hyvä. Että sitä hullunlehmän tautia on täsmälleen samoissa kohdissa kuin mitkä äänesti nyt EU-eron puolella. Että sehän ei ole korrelaatio, se on sama kartta eri värisenä. Et eihän siinä nyt ole mitään tietenkään järkeä. Että tommonen korrelaatio. Mut se, mitä on niinku esimerkiksi P.M. Singer kirjassaan Like War esitellyt tämmöisiä niinku menestyvän somenarratiivin ominaisuuksia, niin numero 1 on yksinkertaisuus. Just siitä syystä, että tässä tietoympäristössä on niin hektistä, niin nopeata, että sen täytyy olla yksinkertainen. Kuvat menestyy toki paremmin kuin esimerkiksi tuommoista korrelaatiota selittävä teksti ei olisi sitä ikinä tehnyt.
Että tämä yksinkertaisuus on ehdoton numero 1. Toinen on tämä tulkintakehykset, että toi äskeinen valeuutinen, se tarjosi semmoisen tulkintakehyksen, mikä vahvisti ja sopi jollain tavalla yhden meistä kirjoittajista maailmankuvaan. Ehkä vähän niin kuin kutitteli sellaista ajatusta, että aikoinaan 90-luvulla jo luotiin tällaiset Brexit-eron puitteet tämmöisellä niin kuin anti-EU-kampanjalla ja tämän tyylisillä sattumuksilla brittimediassa. Ja siinähän on paljon tottakin, että se resonoi. Ja sitten kolmantena on tämä uutuusarvo, että siinä on vähän jotain uutta, että se vähän keikauttaa meidän käsitystä. Ja sitten tähän liittyy ehkä se vähemmän mairitteleva ajatus siitä, että on vähän semmoista salaista tietoa. Et hyvin tutkitusti niin digitaalinen ympäristö on altistanut ja vahvistanut meidän tavallaan sellaista luontaista tarvetta salaliittoteorioille. Sille, että jossain on joku salattu tieto, jota meille ei haluta kertoa. Just siis pari viikkoa sitten Suomessa ilmestyi tämmöinen ilmastopaniikkikirja. Taloustoimittaja Matti Virtanen kirjoitti sen, ja siinä on hyvin selvä tämmöinen salaliittomainen pohjavire, että ilmastotiede on semmoinen isojen rahojen bisnes, ja että siellä kaverit niin kuin arvioi toistensa tekstejä ja semmoinen. Siinä oli selvä tämmöinen paranoidi rakenne. Antti Heikkilällähän on tämä hyvin vahva tämän tyylinen, että lääkärit eivät halua sinun tietävän tätä. Ja tämän tyyppinen kertomus on osoittautunut ikävä kyllä aika menestyksekkääksi. Niin, eli minkälainen viesti menestyy? Mikä on tämä datatalouden logiikka, mihin tässä on viitannut jo muutamaan kertaan? Sellaiset kysymykset, mitä nämä suuret datatalouden alustat, kuten Facebook ja Google, kysyy itseltään, on tietenkin, että mikä saa ihmisen viipymään näillä alustoilla ja mikä tuottaa niille tietoa. Siis Facebookhan saa kaiken rahansa mainoksista, kuten tiedetään, ja sen pohjalta, siis se on se bread and butter, se on se, mikä saa Facebookille tuo voita leivän päälle ja jonkun makkarasiivunkin joskus on se, että ihmiset pysyy siellä ja että he saa tarkkaa tietoa siitä, miten ihmiset käyttäytyy, jotta mainontaa voidaan kohdentaa paremmin. Ja sitten meidän muiden toimijoiden, jotka ollaan esimerkiksi kaupallisista syistä näillä alustoilla, esimerkiksi tuottamassa uutisia, esimerkiksi tekemässä poliittista kampanjaa, esimerkiksi myymässä jotain, niin totta kai pitää painottaa sitä, mikä tuottaa reaktioita, engagementtia, koska nämä reaktiot tuottaa näkyvyyttä. Ja siis tämän tyyliset logiikat, niin ne on jännitteisessä ja joskus jopa vastakkaisessa suhteessa sitten totuudenmukaisuuteen ja sellaiseen asiaan kuin perinteinen asiantuntemus tai perinteinen journalismi, jotka tieteellinen asiantuntemus ja journalismihan on tietynlaisia, tiettyihin sääntöihin pohjaavia tapoja tuottaa tietoa. Ne on tietynlaisia prosesseja, joiden läpi tulee jotain. Ja ne ei ole tässä ympäristössä, tässä viestintäympäristössä läheskään aina niitä voittavia tapoja. Tästä syntyy näitä vaikeuksia, missä tällä hetkellä ollaan oltu. Että tutkimukset siitä, tarkemmat tutkimukset, että mikä leviää milläkin tavalla ja missä ympäristössä, niin sitä me tullaan näkemään vielä paljon tulevina vuosikymmeninä. Että tämä ei ole vielä, tässä suhteessa maailma ei ole valmis, mutta siis merkit ei ole tällä hetkellä kauhean lupaavat, vaan että sekä journalistinen media että asiantuntemus on tullut haastetuiksi. Ja tässä olisi ehkä syytä nyt puhua vähän vielä, mainita toi, mitä sanoin tuosta portinvartijoiden kuolemasta. Tämä on erityisen totta mun mielestä mediamaailmassa, mutta tämä pätee myös jonkin verran yliopistoja, asiantuntemus- ja tiedemaailmaan. Parikymmentä vuotta sitten, sanottaisiko, oltiin vielä siinä maailmassa, jossa aamun Hesari ja 8:30 uutiset määritteli sitä, mistä Suomessa puhutaan aamulla ja työpaikan kahvitauolla. Ja tämä maailma on niinku
täysin mennyt ja se ei tule takaisin. Ja siinä on tietenkin siinä on aika paljon myös tämmöistä vapautumista. Et kun ollaan tässä tilanteessa, että jokainen kirjoitustaitoinen voi perustaa median, jokainen kirjoitustaitoinen voi väittää olevansa asiantuntija, niin tässä on totta kai maailma on tullut monimutkaisemmaksi ja moniäänisemmäksi ja mielenkiintoisemmaksi paikaksi. Meillä on aika upeita ilmiöitä, Wikipedia, Bellingcat, kaikenlaiset palvelut, mitkä on voimauttanut esimerkiksi pieniä toimijoita politiikassa tai yrittämään erilaisia asioita. Mutta se ei ole ikävä kyllä, se ei ole se koko totuus tästä digitalisaation vaikutuksesta, vaan meillä on myös sitten tämä portinvartijoiden kuolema on johtanut erilaiseen hämmennykseen, tämmöiseen murrosvaiheeseen, missä tilanne ei ole oikein poliittisten yhteisöjen hallinnassa. Ja sen lisäksi se on johtanut uusien portinvartijoiden syntyyn. Ja näistähän oli tässä, on pidetty jo luento, Steve El-Sharawi puhui algoritmeista ja näistä suurista data-alustoista. Ja on selvää, niin kuin olen tuossa puhunut niistä viesteistä, mitkä toimii datatalouden logiikalla, että Google ja Facebookin, Twitterin algoritmit, ne tekee miljoonia toimituksellisia valintoja joka hetkistä, mikä näkyy meidän feedeissä, mikä vaikuttaa meidän aamiaispöytäkeskusteluihin. Ja nämä algoritmit on uusia portinvartijoita. Eli tämä verkostojen maailma ei ole semmoinen radikaalidemokraattinen tasainen maailma, vaan siellä menestyy tietynlainen viesti, tietynlainen tieto ja siellä pärjää tietynlaiset toimijat. Mä vielä haluaisin heittää tähän faktantarkistusasiaan sellaisen skeptisen pointin, minkä Alberto Brandolini on muotoillut, tämmöinen laki, joka on tämmöinen, kiva sanoa täällä Otaniemessä, tämmöinen, niin kuin tämän voisi sanoa internetin termodynamiikan laiksi, että se energia, mitä tarvitaan faktojen tarkistamiseen, jos joku vaan heittelee erilaisia storeja, joku sanotaan valtionpäämies, niin se on mahtavasti suurempi se energia, mitä tarvitaan niiden kumoamiseen, näiden huhujen ja väitteiden. Et siinä saa sitten laatumedia juosta ympäriinsä ja tarkistaa faktoja ja toinen voi porskuttaa vain eteenpäin. Ja myöskään tutkimukset siitä, että miten tämä faktojen tarkastus on sitten saavuttanut niitä kaikkia, joille tämä alkuperäinen fake news on saavuttanut, niin ne ei ole hirveän hyviä, ei ole hirveän kannustavia. Sanoisin vielä tästä valeuutisista, että se ei ole tosiaan ainoa ilmiö, minkä kanssa pitää nykyään olla tarkkana. Mä mainitsin tuon ilmastopaniikkikirjan. Meillä on Yhdysvalloissa kaikenlaisia vastaavia esimerkkejä. Voitaisiin puhua ehkä tämmöistä vastatiedon tuotannosta, että tuotetaan tietoa, mikä näyttää tiedolta, näyttää jopa tieteeltä tai näyttää journalismilta, mutta ei sitä ole. Et kysymys on tämmöistä laajemmasta vastatiedon tuotannosta kuin pelkistä valeuutisista. Ja siellä taustalla on paitsi nämä viestintäympäristön muutoksen, meidän aika tämmöinen kova itseluottamus, mikä nykyihmisellä usein on luottaa siihen, että kyllä mä tiedän mun lähteet ja kyllä mä tiedän, että mikä on totta ja luotettavaa ja ei. Tässä kollegani on puhunut näistä Google-tietämyksen vaaroista, jotka tämä internetin nopea tiedonhaku tekee meidän egolle vähän sitä, että luullaan olevamme aika kovia asiantuntijoita asioissa kuin asioissa. Erittäin suositeltava kirja muuten tämä filosofi Michael Patrick Lynchin The Internet of Us. Siinä on tästä aiheesta aika hyvä esitys. No, mulla on vielä aikaa vähän mennä tähän konseptuaaliseen puoleen, eli tämä totuuden jälkeinen aika, teesi totuuden jälkeisestä ajasta. Mä jo sanoinkin, mikä se meidän näkemys on, että se ei ole se, että vuonna 2016 siirryttiin yhtäkkiä ajasta toiseen, vaan se on se, että tässä on kymmeniä vuosia kehityskulut on johtaneet siihen,
että 2016 aika oli kypsä tällaisille poliittisille voitoille kuin Donald Trump ja Brexit. Post-truth, totuuden jälkeisyys, se on sekä hieno että aika kehno termi. Et se on hieno siinä mielessä, että se oikeasti energisoi tämän keskustelun, mikä piti käydä. Se on tavallaan herättänyt meidät tämmöiseen niin kuin kriittiseen yhteiskunnalliseen huoleen, joka on hyvin tarpeellista ja saattaa johtaa asiantilan paranemiseen. Se on myös kelvoton just siinä mielessä, että se kiinnittää aika paljon huomiota itseensä. Ja sitten keskustelu ajautuu helposti aika abstraktiksi, just semmoiseksi, että mikä on sitten totuus ja milloin oli totuuden aika. Ja tällaisiin, mistä nyt ei niinku tavallaan pitäisi puhua. Tai mistä voidaan toki puhua, mutta mikä on eri keskustelu. Aina voidaan sanoa, että ei ole mitään uutta auringon alla. Se on semmoinen klassinen dosenttivastaus, minkä voi sanoa jokaiseen kysymykseen aina. Sen pointti on se, että abstrahoidaan joku asia tarpeeksi pitkälle ja eikä nähdä niitä nyansseja. Ja voidaan sitten sanoa, että kyllä 1500-luvullakin on valehdeltu. Ja kaikki on sitä joskus käyttäneet, kaikki dosentit tietää sen. Mutta me voitaisiin niin kuin ajatella sillä tavalla myös, että historiallisista esimerkkeistä ja ajanjaksoista me voidaan etsiä joko murroksia tai jatkuvuuksia. Ja mun mielestä, jos etsitään jatkuvuuksia, niin se hedelmällinen tapa katsoa näitä jatkuvuuksia olisi ehkä se, että tämmöiset isot viestintäteknologian murrokset, kuten kirjapainotaito, ne on ennenkin aiheuttanut valtavia poliittisia myllerryksiä. Kirjapainotaito aikoinaan se voimisti, voimaannutti sekä valistuksen että uskonpuhdistuksen verkostot aikoinaan ja aiheutti Euroopassa valtavia myllerryksiä. Ja tämän tyyppistä analogiaa Niall Ferguson ja muutamat muutkin esittäneet nimenomaan, että digitalisaatio on tähän historialliseen murrokseen vertautuva asia. Sitten voidaan sanoa, että aina modernina aikana ihminen on ajatellut, että nyt eletään murrosvaihetta. 20-luvulla ajateltiin varmasti, että nyt on murrosvaihe käsillä. Näin ajateltiin 60-luvulla ja aivan ehdottomasti 90-luvun taitteessa. Että se on semmoinen moderni peruskokemus, että nyt ollaan murrosvaiheessa. Se on totta, että ei me voida luottaa omaan käsitykseemme siitä, että just nyt on joku iso murros käynnissä. Mutta toisaalta, siis se ei myöskään tarkoita, että nyt ei olisi murrosvaihetta, koska ihan objektiivisesti on ollut ihan valtavia murroksia. Tämä on vähän sellainen paradoksi, että aina on eletty murrosvaihetta, mutta nyt voi silti olla todella iso murrosvaihe päällä. Tässä on vielä kuvion muodossa tämä meidän peruspointti. Eli 2 isoa driveria, megatrendiä, poliittinen polarisaatio, teknologinen muutos, nimenomaan viestintäteknologinen muutos. Ne on ne ajurit ja ilmiöt, jotka kukkii tämän päällä. On nämä strategiat, joista mä puhuin, asiantuntijuuden kriisi, portinvartijoiden kuolema sekä mediassa että tiedontuotannossa ja lisäksi verkostojen valta, josta en tässä ehdi liiemmälti puhua. Nämä trendit on aiheuttaneet oikeasti ison myllerryksen meidän poliittiseen julkisuuteen. Se näkyy ja kuuluu kaikkialla. Ja perinteiset instituutiot, oli ne sitten isoja mediataloja tai yliopistoja, on jossain määrin jääneet jälkeen. Tarvitaan muutosta. Ja tämä viestintäympäristön muutos on syytä hyväksyä ja ymmärtää, ottaa aika tosissaan, koska tässä on vakavat asiat pelissä. Ja tämä on ehkä nyt tämä heräämisvaihe nyt niin kuin käynnissä, että semmoinen kritiikki, mitä tälläkin hetkellä esitetään esimerkiksi datatalouden isoja alustoja kohtaan, niin se olisi ollut aika hankala kuvitella 5 vuotta sitten, kun ajateltiin vielä aika ruusuisesti näistä toimijoista ja heidän mahdollista vastuusta. Mä vielä tästä journalismista, joka on meidän kirjassa aika keskeisessä osassa, niin mainitsisin, että täällä on myös tämmöinen reaalitaloudellinen pohja. Ja tämä nähdään ehkä vähän muuallakin tiedontuotannossa. Että oikeasti se
ohittamaton asiantila on myös se, että Yhdysvalloissa sanotaan, että analogiset dollarit on vaihtuneet digitaalisiin penneihin. Että aikoinaan se sanomalehti oli lupa painaa rahaa omistajille. Kehnollakin journalismilla saattoi tehdä aika paljon tiliä. Nyt asiat on niinku täysin toisella tavalla ja mainosrahat menee aika pitkälti. Niistä valtava kakku on siirtynyt näille datatalouden jäteille. Ja journalismin kannalta ollaan tosiaan aika jännitteisessä suhteessa näihin digitalisaatiohektisiin mittareihin, näihin engagementtiin, klikkeihin, jakoihin. Se ei ole helppo yhtälö. Siinä helposti käy niin, että journalismi otetaan pois journalismista. Ja siitä tulee vain yksi tämmöinen huomiotalouden tekijä. Mä vielä totean sen, että meidän tämä kirja ja yleensäkin tämä ajattelu ei ole pelkkää tämmöistä abstraktiota, että miten asiat miltä ne näyttää tuommoisessa hienossa sommitelmassa tai että mitä Trump sanoi silloin ja tällöin ja miten nämä käsitteet suhtautuu toisiinsa. Meillä on jonkin verran, tehtiin 5 tapaustutkimusta Suomesta, 2 energiapolitiikasta, tuulivoimasta, turvekampanjasta, 1 julkisen sektorin koosta, tämmöisestä perinteisestä poliittisesta vaikuttamisesta ja väittelystä ja 1 EU-uutisoinnista ja 1 ulkopolitiikan uutisoinnista. Ja nämä tapaustutkimukset lyhykäisyydessään osoitti, että tosiaan Suomessakin ollaan niin kuin vaikeuksissa näiden ilmiöiden kanssa jossain määrin. Että yksinkertaisesti ja lyhyesti pientä petrattavaa olisi. Mä otan yhden esimerkin, mikä on tämä niin sanottu EU kieltää uutisointi. Tämä on semmoinen sapluuna, jonka brittilehdistö loi 90-luvulla, jossa EU on tässä kertomuksessa semmoinen kasvoton byrokratia, joka tulee anastamaan jonkun kansallisen nautinnon. Ja tämä on tosiaan siis kansainvälinen sapluuna, että EU on uutisoitu, että se kieltää haggishin Skotlannissa ja uutisoitu, että se kieltää simpukkapastan Italiassa. Suomessa se on uutisoitu, että se kieltää palvikinkun. Näissä on kaikista tämä sama idea, että on joku meidän kansallinen nautinto ja herkku, joka on meille tärkeä ja rakas, ja sitten EU tulee ja ei ymmärrä sitä ja kieltää sen. Ja aina kun näitä katsoo sitten, rapsuttaa näitä tapauksia vähän lähempää, niin huomataan, että kappas, ei se nyt ihan niin olekaan, että itse asiassa tämä asia onkin isoksi osaksi aina kansallisessa päätösvallassa, tai sitten on enemmänkin niin, että EU vaatii jonkun varoitustarran mahdollisesti jonnekin, tai jonkinlaisen vähän eri kohtelun jossain kohdassa, mutta ei olekaan sitten kieltämässä tätä herkkua meiltä. Näin se tuppaa menemään, mutta tämä on hyvin semmoinen tenhoava tarina, jolla saa niinku tunteita ja engagementtia aikaan. Ja vähän semmoinen huono uutinen on se, että ei suomalainen lehdistö ole oppinut tätä. Me ollaan oltu EU:ssa 25 vuotta ja näitä tapauksia on ollut aika paljon. Et meidän tutkimus näytti sen, että esimerkiksi vuonna 2009 EU kieltää ilmapallot meni aika hyvin läpi. Ja meillä on yksi valtakunnallinen media, joka saattoi tehdä aamupäivällä otsikon EU kieltää ilmapallot ja sitten illalla tehdä korjausotsikon, joka oli, että hyviä uutisia ilmapallojen ystäville. EU ei niitä kieltänytkään. Ja tämmöisellä journalismilla on väliä. Kyllähän tämä jättää vahvoja mielikuvia ihmisten mieliin. Ja sitten just tämä palvikinkku-keissi käytiin tosiaan 2 vuotta sitten. Että mietitään, että mitä tässä on opittu. Ollaan vieläkin haavoittuvaisia. Räjähtäviä lepakoita tutkittiin kanssa ja siinä on kiinnostava tämmöinen vastatiedon tuotantoon ja tähän paljon liittyy tämmöinen tasapuolisuusharha, mikä niinku kristalloituu siinä, että tämmöisen mediatempauksen jälkeen meillä on A-studiossa toimittaja, jonka toisella puolella on asiaa tutkinut professori ja toisella puolella on viestintähenkilö Matti Putkonen. Niin tässä on selvästi niin kuin tasapuolisuusharha, kokemus vastaan tieto, poliittinen kampanja vastaan tiede. Ja tämmöisessä myös meillä on vielä petrattavaa tosi paljon. Ja tämä olisi tässä ajassa niin semmoinen erityisen iso huoli, että tämmöisiä stipluja saattoi käydä 80-luvullakin ja ikävä juttu, mutta nyt ne on hyvin ajankohtaisia.
aika alkaa loppua. Mä painotan vielä ihan loppuvaiheessa muutamaa kohtaa. Toinen on ehkä se, että nämä huolet, mulla on ollut vähän semmoinen kriittinen, sanottaisiko huolestunut, herättelevä moodi tässä näin. En ole mitenkään uskomattoman pessimisti kuitenkaan. Mutta sanoisin vielä, että näitä tämmöisiä huolia, mitä on tässä esittänyt, niitä on hankala puhua pois ihan vaan nopeasti sellaisella niin kuin esimerkiksi vetoamalla, että koko ajan kuitenkin mennään eteenpäin. Ja tällainen Hans Rosling tai Steven Pinker tyylisesti näyttämällä jonkun 200 vuoden aikajanan, että katsokaapas, että kyllä lapsikuolleisuus on tässä laskenut. Et aina jos otetaan tosi pitkä aikana ja näytetään jotain edistyksen mittareita, niin huomataan, että sit siellä niinku aika isotkin kriisit jää niinku näkymättä. Et siellä ei näy joku ensimmäinen maailmansota oikein siinä kaaviossa, niin en mä tiedä, ketä se sitten lohduttaa. Ei mua ainakaan. Myöskään tämä tämmöinen teknoutopismi, siis se, että lisääntynyt kommunikaatio, parantunut kommunikaatioteknologia tekee meistä empaattisempia ja niin kuin parempia poliittisia eläimiä, niin se ei missään nimessä pidä paikkaansa. Mutta myöskään sitten ei meidän pidä antautua mihinkään äärimmäiseen pessimismiin, saati sitten minkäänlaisen nostalgian vietäväksi. Tässä on vaan nyt aika paljon työtä ja on tietenkin vielä täysin mahdollista, että me saadaan tämä teknologinen murros jonkinlaisen poliittisen yhteisön, jonkinlaisen ohjauksen piiriin. Ja samalla meidän täytyisi jollain tavalla kesyttää, saada jonkinlaiseen hallintaan tämä kulttuurinen jakautuminen, niin näin meidän liberaalidemokratia saattaa vielä selvitä. On mun mielestä tärkeää, että ei nähdä demokratiaa heikkona, vaan nähdään se pikemminkin haavoittuvana. Tässä on pieni, mutta hyvin selkeä ero, että ei käännytä tuommoiseen apokalyptiseen ajatteluun kuitenkaan. Tosiaan 4 kirjoitettiin tämä kirja. Mä oon tässä päässyt nyt ääneen ja monet näistä ajatuksista ja heitoista, mitä tässä on, niin on näiden herrojen käsialaa. Siinä on Sitran ennakoinnin asiantuntija Hannu-Pekka Ikäheimo, siinä on politiikan toimittaja Jarno Hardikainen, meikäläinen ja politiikan toimittaja Olli Seuri. Kiitos paljon mielenkiintostanne. Niin, kiitos Antto. Otetaan heti yleisöstä kysymyksiä tai jos meillä on langan päässä. Jos olette siellä valoheittimen takana, niin pitää heiluttaa erityisen paljon. No siinähän on heti edessä, mä tuon sulle mikrofonin. Kuinka paljon te olette miettinyt taloudellisia kannusteita, kun teette näitä pohdintoja? Tuossa lopussa mainittiin esimerkiksi, että lehdistö menee edelleen tähän lankaan, että ne ei ole oppinut, kun ne uutisoi, että EU kieltää. Mutta mulle tuli semmoinen ajatus siitä, että jos ne tekee sitä toistuvasti, ja ne on kuitenkin voittoa tavoittelevia organisaatioita, niin on ehkä mahdollista, että tämä tuo niille niin paljon trafiikkia, että tämä on ihan hyvä juttu, että pikemminkin yleisö ei ole oppinut lehdistöllä. Kuluttaja ei ole oppinut vielä. Joo, sä oot varmaan niin kuin aivan ytimessä. Sä osuit niin naulan kantaan, että peukaloa kirpaisi. Siis se on varmaan just niin, että tässä on taustalla mediassa nyt tämä talouskriisi. Et mediahan, journalistinen media tarkoitan, niin on ahdingossa. Ja silloin tietenkin, siis mehän luetaan taas puolen vuoden sisällä jonkinlaisia irtisanomisuutisia jostain meidän niin kuin vanhasta portinvartija päämediasta, se on ihan selvä. Niin tämmöisessä tilanteessa niin tämä niin kuin some-analytiikan ja näiden niin kuin hektisten mittareiden seuraaminen, niin se tulee tosi tärkeäksi. Mähän en työskentele toimituksessa, että mä voin vaan kuvitella, että minkälaista se on. Mutta totta kai siellä seurataan engagementtia tosi paljon. Ja ei tosiaan, siis me ei olla noista tarinoista niinku ostavana yleisönä niinku kyllä tosiaankaan selvitty. Että ilmeisesti tietyt tämän tyyppiset narratiivit niinku tenhoaa meihin ja aiheuttaa tää klikkailua. Mun mielestä tämä oli mielenkiintoinen testi, jossa on tästä ihan nopeasti heittää tämä perussuomalaisten vaalivideo, joka oli viikon verran. Suomalainen media tuntui pärjäävän sen kanssa ihan uskomattoman hyvin. Et sehän laitettiin levitykseen. En suosittele, että menette katsomaan sitä.
nyt vähän jo kaduttaa, että mainostan sitä edes tällä tasolla. Mutta se oli semmoinen selvä provokaatio, että tästä pitäisi tehdä nyt kohu. Ja parhaimmassa tapauksessa tässä saataisiin joku sensuurikohu, niin voitaisiin olla myös uhreja. Että tämmöistä niin selvää uudenlaista poliittista strategiaa, mutta linja petti nyt sitten tällä viikolla, ja nyt me nähtiin sitten kaikissa päämedioissa jonkinlainen sensuurikohu ja hyvin ajattelematonta viestintää Finkinolta, ja ikävä kyllä siitä tulikin sitten aika iso juttu. Tässä sanottaisiin, että mä toivoisin niinku ehkä, tai pistäisin niinku paukkuja siihen, että journalistit vois vähän parantaa otetta. Et se on kuitenkin ammatti ja professio, ja 2019 niin pitäisi pystyä siihen, että vaikka taloudelliset kannusteet osoittaa jonnekin, niin silti, jotta journalismi puoltaa paikkansa vielä, niin sen ei pitäisi niinku luopua journalistisista periaatteista, joita on tietenkin maailman totuuden mukainen esittäminen. Kiitos. Onko lisää kysymyksiä? Pitää aina kurkkittaa valonheitin täältä näin. Tuli yksi kysymys mieleen. No niin, ole hyvä vaan. Joo. Siitä, että kuinka taloudellisia kannusteita tarvii olla jatkuvasti journalisteille, niin voiko myöskin, ei tietenkään syytetä ketään, mutta syyttää kuluttajaa, että ei olla valmiita maksamaan siitä journalismista. Et sen takia, minkä takia ne monet yritykset on uutistalot tai sit muut lehdet niin ahdingossa, että ei ole valmiit maksaa siitä tiedosta, mitä saadaan, niin helposti laitetaan tällaisia klikkiotsikoita ja muita, jotta saataisiin sitten niitä asiakkaita sinne ja katsoa niitä mainoksia, että mitä, jos sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan, Joo. mikä mielipide sulla on tavallaan kuluttajien vastuu siihen? Eli kyse oli kuluttajien vastuusta ja siitä, että ongelma on siinä, että ihmiset ei ole valmiita maksamaan journalismista. Ja joo, se on varmaan, se on just näin, että esimerkiksi Suomessa ja monessa muussa tai muutamassa muussa Euroopan maassa, niin kun mitataan sitä, että luottaako kansalaiset journalismiin, niin saadaan aika korkeita lukuja itse asiassa. Et meillä on sellainen kuva, että me tosiaan, että siis journalismi ei ole samalla tavalla semmoisessa niin kuin luottamuskriisissä, missä se jossain määrin on Yhdysvalloissa, missä se on erittäin jakautunutta, että on tämmöinen uusoikeiston oma mediaekosysteemi ja sitten on nämä laatulehdet toisella puolella. Tämmöistä tilannetta ei ole, mutta mä oon just miettinyt just tätä samaa kysymystä, että kun me sanotaan, että me luotetaan journalismiin, mutta ei olla valmiit maksamaan siitä, niin mitä se tarkoittaa, että se jää vähän abstraktiksi se luottamus sitten. Joo, toivoisin, että journalismista oltaisiin valmiita maksamaan jatkossakin, koska se on yksi, ei ainoa, mutta yksi hyvin tärkeä tapa niin kuin päästä sen yhteisen julkisuuden äärelle, mitä nyt tällä hetkellä niin kuin todella tarvitaan. Ja mä en ole siis töissä tosiaan Hesarissa enkä Ylellä, että tämä on ihan tämmöinen niin kuin kansalaisen ja tutkijan mielipide. Oikeastaan tuosta jatkokysymys heti perään, kun sä puhuit näistä perinteisten portinvartijoiden kuolemisesta, niin mitäs täällä meidän niin kuin kotimaan kentällä? Ketkä täällä on nyt sitten uusia portinvartijoita? Vai onko ne kaikki uudet portinvartijat ulkomailla? Mä näkisin, että nämä uudet portinvartijat on kyllä ulkomaisia. Ja se on sitten hyvä kysymys, että voidaanko me, että miten näiden data-alustojen, alustatalouden jättiläisten säätely Euroopassa nyt ottaa joka päivä tuntuu ottavan jonkinlaisia edistysaskelia. Että tänään just tuli tämä uutinen tekijäoikeuden uudesta säätelystä. Et tuottaako tämä joskus tämmöisiä paikallisempia verkostoja, jotka pääsis mukaan tähän kakkuun. Mutta tässäkin täytyy ehkä olla sitten realisti, että mähän en ymmärrä tämän alan liiketoimintaa, että tästä pitäisi sun pitäisi vastata tähän paremmin, mutta se mitä näen ja mitä huhuja kuulen on, että jos joku alustatalouden uusi yrittäjä lähtee kasvamaan sillä tavalla, että että nämä jätit sen noteraa, niin kyllä se ostetaan pois tosi nopeasti.
Kyllä tätä, niin kun, kyllä tätä reviiriä myös vartioidaan, että ei ole ihan helppo luoda sellaista niin kuin sanotaan eettisempää sosiaalista mediaa eurooppalaisin voimin. Ja kyllähän tässä on sitten, mä olen ulkopolitiikan tutkija, niin kyllä pakko niin kuin noterata vielä tässä, että ne, jotka pystyy sitten tekemään tämmöistä niin kuin uutta kehitystyötä, mikä liittyy esimerkiksi sosiaalisen median verkostoihin, mikä liittyy sellaisiin uusiin teknologioihin, kuten kasvon tunnistus ja isot datasetit ja niin poispäin, niin nämä yritykset on Yhdysvalloissa ja Kiinassa. Ja ne, ketkä pystyy sitä oikeasti sitten testaamaan käytännössä, niin ne yritykset on Kiinassa. Et tässä mielessä me ollaan jonkinlaisessa vähintään haastavassa niin kuin takamatkassa Euroopassa, vaikka meillä on muuten monenlaista osaamista. Joo, nimenomaan ehkä tuosta, että itse asiassa ne uusien portinvartijoiden haasteet tulevat Kiinasta, ja se tietysti tämä totuuden käsitteessä herättää jännitteitä, jos on autoritäärinen järjestelmä, joka tuo meille ne uudet portinvartijat. Olisiko tullut vielä kysymyksiä? Mulla kyllä riittää Antolle kysymyksiä. Siellä on takana. Ole hyvä, niin sanoin, niin Antto toistaa sitten. Joo, eli sanoit liittyen tuohon Arendt-sitaattiin ja faktojen tärkeyteen, että aika usein kuulee, että kyllä sitä paskapuhe-ilmiö tuo politiikan tämmöistä politiikkaa. Mitä se tarkoittaa ja kuka tätä vähettää tai sanoo? Joo, hyvä täsmennys. Kysyttiin sitä, että mä väitin tuolla Hannah Arendt-sitaattia ennen, että jotkut sanovat, että paskapuhe tuo politiikan takas politiikkaan, että ketkä niin väittää. Niin mä oikeastaan, kyllä mun semmoinen piikki tässä lähtee kollegoiden suuntaan, jotka nimenomaan niin kuin fetishoi sellaista, voisi jopa sanoa, että fetishoi sellaista niin kuin erimielisyyttä ja konfliktia politiikassa. Ja näkee aina niin kuin konsensuksen tai kompromissin tämmöisenä epäilyttävänä, että sen alla on joku vallankäytön mekanismi. Ja nämä on sellaisia kansainvälisiä tutkijoita ja suomalaisia tutkijoita, jotka niin kuin esimerkiksi tutkiessaan populismia niin vetoo muun muassa joko suoraan Carl Schmittiin tai sitten Chantal Mouffiin, tämmöisen supertähti niin kuin vasemmistolaisen supertähtipolitiikan tutkijaan. Carl Schmitthän oli äärioikeistolainen sitten, että tässä on tämän tyyppistä näkemystä, että tosi politiikka on konfliktia, niin sitä voi löytää niin kuin monelta spektriltä. Ernesto Laclauhun vedotaan paljon, ja kyllä tämä on niin kuin Suomessa kuullaan tämän tyylistä argumenttia. Et mun mielestä siinä on semmoinen klangi joskus, että on jääty vähän vanhan viholliskuvan vangiksi. Et tässä näkökulmassa se, mikä politiikkaa uhkaa, on konsensus, ja se on nimenomaan semmoinen uusliberaali, teknokraattinen, nyt on pakko tehdä tällaista talouspolitiikkaa konsensus. Ja tämä konsensus pitää haastaa. Ja tämä on sinällään ihan mun mielestä ok poliittinen projekti, mutta se ei saisi olla semmoinen, että suljetaan silmät tältä viime vuosien kehitykseltä, kun tämmöinen niin kuin uusliberaali talouskonsensus totta vie on haastettu, että Trumphan pistää tuolla tulleja mielensä mukaan ja tekee ihan omanlaista talousnationalismia. Tämä on ehkä se keskustelu, mihin mä viittaan. Ja politiikasta.fi, minne itsekin kirjoitan, niin siellä käydään muun muassa tällaista keskustelua. Hyvä. On aika lopetella tältä päivältä, itse asiassa lopetella tämä koko setti. Siinä vielä nopeasti Anton kirja, jota lämpimästi suosittelen kyllä luettavaksi. Mutta ehkä vielä loppusanat. Tämä oli, niin kuin mä alussa sanoin, viimeinen kerta tämä 6 luennon sarja. Ja nämä on kaikki ehkä sitten yliopistona. Koetamme parhaamme pitää tätä yhtä totuuden linnaketta pystyssä ainakin olemalla avoin ja jakamalla ilmaiseksi sitä tietoa, mitä täälläkin on tuotettu ja nämä asiantuntijat ovat luonneet. Eli joko Aallon YouTube-kanavalta tai sitten tuon meidän koulutusohjelman sivuston kautta pääsee katsomaan nämä kaikki uudestaan, jos ei ole nähnyt tai jos siellä on joku
pari, jonka haluaa katsoa uudestaan tai mihin ikinä tarkoitukseen haluaa käyttää niitä. Niin siellä se on. Ja niin kuin mä sanoin, ehkä tämmöinen kansalaisen lyhyt oppimäärä sosiaalisen median ilmiöihin niin oli siinä. Kiitos kaikille puhujille ja kuten ehkä katsotte vielä näitä ihmisiä ja jos muistatte mitä taustoja heillä oli, niin itse olen todella tyytyväinen, että todella monipuolista, sosiaalipsykologista, politiikan tutkijaa, lääkäriä, niin viestintäasiantuntijaa ja sukupuolitutkijaa ja itse edustan vielä insinööritieteitä tässä näin. Tämä on monitahoinen asia eikä tämä varmasti ollut loppuun kaluttu tämän luentosarjan, mutta toivottavasti tästä pääsi alkuun ja jokainen alkoi miettimään omalta osaltaan näitä teemoja. Kiitos vielä Antto, kiitos teille kaikille. Mun nimi oli Risto Sarvas ja hyvää kevättä.